Orpon ja Purran hallitus on nyt keksinyt, että määräaikaiset työsopimukset voitaisiin jatkossa tehdä ilman perustetta. No mitä tällainen muutos sitten lakiin tarkoittaisi? Ensinnäkin, se vähentää vakituisia työsuhteita, määräaikaisella työsopimuksella kikkailu helpottuisi, lainan ottaminen tai vaikkapa asunnon hankkiminen olisi entistä vaikeampaa. Vielä tällä hetkellä laki määrää, että jos työnantajalla on pysyvä työvoiman tarve, työsopimusta ei saa tehdä määräaikaisena ilman perusteltua syytä ja siten kiertää työntekijän suojaa irtisanomiselta. Erityisesti nuoret naiset joutuvat työmarkkinoilla olemaan vastentahtoisesti määräaikaisessa työsuhteessa. Huomaa, PAUn työehtosopimuksessa edellytetään määräaikaisessa työsopimuksessa lukevan määräaikaisuuden perusteen ilman viittausta työsopimuslakiin. Se ei tee perusteettomasta määräaikaisesta työsopimuksesta lain vastaista, mutta tekeekö se siitä TESin vastaisen? No, tästä joudutaan sitten jatkossa PAUn sopimusaloilla riitelemään työnantajan kanssa.